Lainaustoimiston läheisyydessä sijaitsee akuankkapöytä. Aikoinaan teekkarien lapsille tarkoitettu pöytä on saavuttanut myös varttuneempien tieteenharjoittajien suosion. No moi. No moi. Mitäs sinä? Yritän tässä etsiä tietoja seminaariin varten. Jaa. Ootko kattonut CD-rommeilta? No en ole vielä kattonut, mutta josko sä voisit näyttää mulle. Joo. Mikäs sun aiheessa oli? On semmonen kuin tuulienergian käyttö pohjoisissa olosuhteissa. Ai jaa, tosta mä en kyllä tiedä mitään, mutta mennään kysyn tuolta informaatikolta. No, mennään vaan. Perusteellisessa tiedonhaussa tarvitaan usein yhteyksiä ulkomaisiin tietopankkeihin. Näissä asioissa auttaa kirjaston tietopalvelu. Hei. Voisitko vähän neuvoa? Joo. Minkälainen ongelma teillä on? Mulla on yksi seminaari tulossa ja tuulivoimasta tässä on tietoa. Joo. Oletko hakenut meidän omista tiedonhakujärjestelmistä, Tentusta ja Teemusta? No tässä on tää listaus kyllä, että... Niin itse asiassa me oltais katsottu CD-rommia, mutta me ei tiedetä sitä levyä. Tuulivoima. Siihen on varmasti paras ETD, Energy Database CD-ROM. Mä voin näyttää, miten siitä haetaan. Okei. Se on täällä. No niin, se kestää hetkeä kai käynnistyy tästä. Ja nyt me valitaan täältä valikosta ETDE. Eli mä menen siihen näin ja sitten Enter. Eli se käynnistää tämän hakuohjelman. Aivan. Ja me päästään nyt heti hakutilaan. Ja kuten huomaatte, niin täällä ruudulla screenillä on koko ajan ohjeita, miten edetään. Joo. Tää näyttää kyllä tosi tutulta, että eiköhän tästä nyt. Mä oon käynyt tämän kurssia kaikki. Ahaa, tää on niinku tuttua sulle. Joo. Onko teillä hakutermien kanssa ongelmia? Tuskin. No, Selvä, mutta tulkaa kysymään, jos... keksitä. Joo, tulkaa kysymään, jos tulee ongelma. Elikkä, mitäs me nyt keksitään? Wind power. Wind popper. Nyt tuli vähän kirjoitusvirhe. No, se on helppo korjata. Elikkä sitten laitetaan tähti, joka katkaisee sen näin. Nyt se etsii ne kaikki sieltä. Eli nyt se miettii. 300, 400. Oho, yli 600, eli nyt tätä pitää vähän rajata. Keksipäs joku naseva sana. Se oli arktisesta hommasta kyse. Laita siihen vaikka ice ja snow. Okei. Eli N. Sulku ice. Ja sitten katkaisu. Icing on kans ihan hyvä. Ja sitten snow. Katkaisu. Noin. Noniin, katsotaan monta nyt löytyy. Seitsemän juttua enää. Vautsi. Sä voisit vaikka printtaa ne. Katsotaan ensin F4, niin mitä ne on. Noniin. P ja print. Ha. P ja print. Näytäs. Jep. Mut mä luulen, että nyt laitetaan tää pois, tätä voi tutkia myöhemminkin. Voitais lähteä vaikka kahville, tänne pääsee huomenna 8 asti. Justiinsa. Let's go. Let's go. Jolina,